Hei, me ollaan Humula Agro Oy. Pakataan tuotteita riistaruokintaan, viljaa, herneitä, seoksia niistä. Meidän tuotteissa käytetään kotimaisia viljoja sekä hernettä. Kaikki tuotteet puhdistetaan lajitteluprosessissa, jolloin taataan puhdas tuote metsästäjien käyttöön. Meidän tuotteita löytyy ykköstuote riistaherne. Sitä käytetään pääasiassa kyyhkyruokintaan. Toki myös kaurit sitä syö ihan mielellään talviaikaan. Sitten kyyhkysille erityisesti tarkoitettu Humulan kyyhkyseos, jossa on hernettä, vehnää, ohraa, jokkaista 1/3. Se on ihan kätevä tuote, sen saa vietua ruokintapaikalle aina kertakannolla, ei tarvi erikseen kantaa säkkeen. Sitten ihan mettästä ja mieltymysten mukaan löytyy kaikki viljat, ohraa, vehnää, kauraa, ruista, jolloin on mahdollista toki tehdä sitten ihan omia seoksia myös kaikille eläimille. Riistaruokinnasta yleisesti nyt voisi oikeastaan puhua kyyhkyruokinnasta. Kyyhkyruokintahan on varmasti yksi suosituimmista ruokintamuodoista. Ja se ihan mettästien mieltymysten mukaan alkaa joko keväällä aikaisin tai sitten ei vähän lähempänä metsästyskautta. Uusille ruokintapaikoille monet mielellään aloittaa ruokinnan jo toukokuussa, jolloin saadaan porukka pesimään ruokintapaikan lähistölle ja pysymään siinä sitten aina metsästyskauteen asti. Monet metsästäjistä sitten kertoo, että vanhoille ruokintapaikoille ruokinnan voi aloittaa huomattavasti myöhemmin, mikä varmaan pitää ihan paikkansakin. Tuolla heinäkuun alkupuoliskolla monet alkaa raivaamaan ruokintapaikkaa, saa vähän mustaa muraa sinne näkyviin tai maata käännettyä, jotta paikka erottuu hyvin. Sen jälkeen aloitetaan ruokinta parraksi katsotulla tuotteella. Itse meillä käytetään seosta pääasiassa pelkästään, että vähän ollaan semmoisia laiskojakin kävijöitä siellä omalla ruokintapaikalla, niin silloin hyvä tuote on tuo kyyhkyseos, jolloin siinä on myös se kuorellinen vilja mukana, joka ei pilannu sitten niin helposti. Ensimmäisen sateen jälkeen ei tarvi olla kovin äkkiä viemässä uutta tavaraa paikalle. Viime vuoden lopulla Humulan Riistaruuat ja Nordhunter sopii jakeluyhteistyöstä riistaruokien osalta. Nordhunterin valikoimasta löytyy myös ruokinta-automaatit, Wildgame-automaatti, akkukäyttöinen automaatti, jonka pystyy ohjelmoimaan ruokkimaan automaattisesti ruokintapaikalle haluttuihin kelloaikoihin ja haluttuja jaksoja pyörimään, jolloin turvataan myös se, että on koko ajan tarjolla sitä tuoretta ruokaa. Se on ehkä helpoin tapa varmistaa se, että koko ajan on tuoretta hernettä viljoja tarjolla.